Tervetuloa kauneuskulisseihin. Näissä kulisseissa me laittaudutaan, mutta myös sukelletaan pintaa syvemmälle kauneuden maailmaan. Puhutaan aitoudesta, itsensä hyväksymisestä ja kauneudesta, joka on niin paljon muutakin kuin miltä se ulospäin näyttää. Olen Rita Jokinen ja tänään me aloitetaan matka yhdessä kauneusälykkyyden pariin. Tervetuloa kauneuskulisseihin. Kuten sanoinkin, niin näissä kulisseissa me laittaudutaan, mutta sukelletaan myös mielenkiintoisten vieraiden kanssa vähän pintaa syvemmälle. Ensimmäisenä vieraana mulla on Matilda Virtavuori, joka on Miss Suomi, mutta pinnan alla niin paljon muutakin. Ja keskustellaan siitä, miten Matilda on tuonut esiin muun muassa syömishäiriötaustaansa, mitä somekommentit on aiheuttanut hänessä ja muuttanut hänen käsitystään kauneudesta, ja mä haastan hänet pieneen testiin. Tervetuloa mun pieneen toimistoon. Kiitos Rita. Ihana saada sut vieraaksi. Ihana olla täällä vieraana. Mä ajattelin, että mä voisin ehkä alkuun vähän kertoa sitä, että miten me ollaan tavattu ekan kerran. Me katsotaan, ollaanko se samaa mieltä siitä. Mut siis, sähän oot ollut Miss Tampereessa ihan ensimmäisissä kisoissa. Kyllä. Ja mä bongasin sut sieltä ja sit oli semmoinen tilanne, että mä jätin Tapparan host-tiimiin hosteja ja juontajia. Ja sit mä totesin, että hei, tommonen Matilda on aika tuoreesti voittanut tommoset kisat ja sen jälkeen me tavattiin. Mitä Miss Tampere toi sulle? Se toi mulle siis ihan täysin uuden urasuunnan. Ennen Miss Tamperetta mä olin kyllä aina jotenkin haaveillut esiintymisestä ja laulamisesta. Se oli aina ollut mulle tosi iso intohimo. Mutta Miss Tampereen jälkeen mulle aukeni tällainen täysin uusi ura viihdemaailmassa, mallintöiden parissa. Ja se toi mulle haaveen myös Miss Suomeudesta, koska sitä ennen mä en ollut siitä haaveillut. Niin oikeastaan Miss Tampere oli ihan tosi käänteentekevä mun uralla. Ihana kuulla. Mehän tehtiin aika monta vuotta sun kanssa yhdessä juontohommia Tapparalle. Ja mä muistan meidän historiasta sen, että me ollaan jännitetty niitä myös yhdessä aika paljon. Aika iso areena ja aika paljon ihmisiä ja ei välttämättä kummallekaan meistä se ehkä niin kuin ominaisin aihe puhua jääkiekko. Niin me ollaan jännitetty sitä aika paljon silloin pari vuotta sitten ja sitten yhtäkkiä 2 vuotta myöhemmin sä oot Miss Universum-lavalla. Niin mikä on muuttunut siinä välissä, koska mä uskon, että toi Miss Universumkin on vaatinut aika paljon rohkeutta. Kokemusta on tullut siinä välissä tosi paljon, koska silloin kun se mun haave Miss Suomeudesta heräsi, niin mä tiedostin sen, että mun pitää pystyä esiintymään isoille yleisölle ja mun pitää pystyä puhumaan nimenomaan isoille yleisölle. Niin just tällaiset työtilaisuudet, niin kuin Tapparalle hostaaminen ja myöhemmin hostasin sitten Ässille samalla tavalla. Ja mun piti paljon puhua just sellaisista asioista, mistä mä en tiennyt, niin se kehitti mua sosiaalisesti ja ammatillisesti tosi paljon. Ja sitten lopulta mua kyllä varmaan jännitti ne Tapparan matsit enemmän kuin itse Miss Universum-lavalla käveleminen. Joo, mua ei siellä siis jännittänyt juuri lainkaan. Preliminaarikisassa ei lainkaan. Ja sitten finaalilavalla oli semmoinen pieni perhosparvi vatsassa. Mä uskon siis ihan varmasti, koska kuitenkin riittääkö miljoona yleisö telkkarin takana? Joitakin miljoonia niitä on, en nyt muista ihan tarkkaa lukua. No tuntuuko susta ikinä, että nyt kun sä oot pyörinyt tässä kauneusmaailmassa tosi syvällä ja kansainvälisessäkin kauneusmaailmassa, että onko se maailma niin kuin, se on varmasti aika raju, muuttaako se omaa käsitystä kauneudesta, kun sä oot koko ajan niin kuin mielettömän kauniiden ihmisten ympäröimänä? No kyllähän se tietysti tämmöisiin ulkoisiin kauneuteen liittyviin asioihin luo uudenlaisia paineita. Just se, että kun siellä näki sitten nämä melkein 130 upeata naista ympäri maailmaa ja kaikki oli niin kuin toistaan upeampia, niin kyllähän siinä hetken aikaa oli silleen, että jaha, mitäs täällä nyt sitten tehdään. Mutta se, miten sitten lopulta nämä kisat on muuttanut käsitystä kauneudesta, on se, että oikeasti se kaikista hehkuvin kauneus on sisäistä ja se, että oikeasti ulkoisesti todella kaunis ihminen voi olla sit sisältä aivan täysin mätä ja silloin se koko käsitys sen toisen ihmisen kauneudesta muuttuu aivan täysin ja silloin siitä ulkoisesti kauniista ihmisestä tuleekin ruma, jos hän on
ilkeä tai ylimielinen tai hän ei kunnioita muita, niin silloin hän ei oikeasti ole kaunis ihminen. No koska nyt sukellettiin heti näin syvään päätyyn, niin mä kysyn sulta, että jos sun pitäisi antaa joku vinkki, että miten vaalia omaa sisäistä kauneutta, niin mikä sun ykkösvinkki olisi? Mulla kauneus ja sisäinen kauneus lähtee siitä, että kohtelee itseään rakkaudella, sillä, että tekee valintoja rakkaudesta eikä vihasta itseään kohtaan tai inhosta itseään kohtaan. Usein meissä on joku semmoinen sisäinen kriitikko, joka pakottaa tekemään tietyllä tavalla asioita arjessa tai jotenkin kritisoi tai haukkuu, mutta se, että kohteleekin itseään rakkaudella, niin se luo sitä hyvinvointia. Ihan se, että mä annan itselleni tarpeeksi unta, mä syön riittävästi ja monipuolisesti ja liikun mieluisalla tavalla, niin se luo semmoisen pohjaviren hyvinvointiin ja siihen, että hehkuu ulospäin ja kohtelee muita hyvin. Niin itsensä rakastaminen, mikä välillä mielletään negatiivisena asiana, on mun mielestä avain. No jos äsken oli sisäinen kauneus, niin mikä olisi sun paras ulkoisen kauneuden vinkki? Se on melkeinpä aivan täysin sama vinkki, koska mulla ainakin usein käy niin, että jos on vaikka nukkunut huonosti, niin useimmiten näkee itsensä myös niin kuin ikävämmän näköisenä peilistä. Tai että jos on oikeasti vaikka silmäpussit, niin sit näkee itsensä jotenkin huonompana kuin onkaan niin kuin peilistä. Niin se, että kun voi hyvin fyysisesti sisältäpäin ulos, niin sit se näkyy myös ulkoisena kauneutena. Mutta myös se, että etsii itselleen ne sopivat asiat, mitkä korostaa sitä omaa kauneutta. Ei välttämättä tarvitse seurata mitään trendejä, että jos nyt on joku mokka espresso silmä trendaamassa, mikä ei sovi mulle lainkaan, niin mä voin valita jonkun toisen trendin, mitä seurata. No, sä annat mulle liian hyviä aasinsiltoja jatkokysymyksille. Sun lyhyet hiukset. Ne on herättänyt aika paljon kommentointia jostain syystä. Että niin kun, voiko missillä olla lyhyet hiukset ja muuta. Sä oot kantanut niitä äärettömän hyvin. Ja musta tuntuu, että sä oot samalla myös antanut, mä näen TikTokissa toinen toistaan enemmän niitä leikkasin lyhyet hiukset koska Matilda videoita. Joo, sama. Mikä fiilis sulle on tullut tuollaisesta kommentoinnissa, että sä et vois olla jotain, koska sun hiukset on tietynlaiset? No mun mielestä se on tosi hassua kommentointi ja mä en itse sitä enää ajatellut, kun mä lähdin Miss Suomeen, että mun hiukset vois nousta otsikoihin. Siis yksi otsikko, kun mä olin voittanut, oli, että Miss Suomella on hiustyyli, jollaista ei ole nähty 40 vuoteen. Mä itse niin havahduin, että niinpä, että okei, että ehkä tää on jotain erilaista. Että silloin kun mä lähdin Miss Tampereeseen, niin silloin mä mietin, että voiko Missillä olla lyhyet hiukset. Mutta ne on vaan hiukset, ne on oman persoonallisuuden, identiteetin ja kauneuden jatke. Ja mulla ne nyt on tällaiset. Ja tärkeintä on vaan se, että miten itse niissä viihtyy ja miten niitä kantaa. Ja nyt mä oon toivottavasti osoittanut, että ei se universumeissa menestyminen hiuksista kiinni ole tavallaan. Että, täysin. Ihana. Hei, pakko jakaa. Mä haluan kuulla sultakin hiustuotevinkin. Itsehän on aivan rakastunut Iidavarin tämmöiseen Freeze Fighteriin, koska mulla on tällä hetkellä semmoisia vauvahiuksia, jotka lentelee pitkin taivasta ja tällä saa jotenkin huolitellumman luukin. Niin jos sulla on joku hiustuote, mikä sulla on aina mukana ja mitä sä tykkäät käyttää, niin mikä se on? No mä kannan aika usein mukana jotakin tällaista kuivashampoo, tekstuurispray tuotetta. Nyt esimerkiksi tässä edessäni heti näen Dry Volume Spray. Joo. Esimerkiksi tällainen joku. Ja tätä mä tykkään suihkutella sit pitkin päivää niin tonne tyveen, jotta tulee sitä volyymiä. Mulla on tosi ohkaiset hiukset, niin mun pitää aika paljon purkistuttaa volyymiä. Niin tuommoista tonne tyveen ja sitten vähän työstän. Ja sitten on taas freesaantunut. Ihana, kun mä katson sun hiuksia, niin mulla on se, että mä leikkasin just 15 senttiä, mutta lähtisikö vielä semmonen niin 10 senttiä? Pieni kuivalahtuva semmonen 20 senttiä. Joo. Ei kun mä oon niin kateellinen aina tosta sun hiusluokista, se on upea. Ihana, kiitos. Vähän kumottiinkin jo sitä, että millaista palautetta ja ajatuksia sä oot saanut niin kuin lyhythiuksisena missinä, mutta tuntuuko susta ylipäätään, että tommonen
somekommentointi on mennyt suhun syvälle vai pystyykö sä nykyään sitä jo niin kuin päästämään toisesta korvasta sisään ja toisesta ulos? Aika paljon pystyy päästämään ohitse vaan. Ja sellaiset niin kuin ulkonäköön liittyvät kommentit niin aika hyvin pystyy sivuuttamaan, koska sen itse tietää, että no ulkoiset seikat on täysin niin kuin subjektiivisia asioita. Että no ton mielestä mulla on liian paksut reidet vaikka, mutta se on hänen mielipide, mun mielipide on tää. Mut semmoinen kommentointi, mikä on ollut vaikeampi suodattaa, oli just näihin universumeihin liittyen. Että siellä universumeissa kansainväliset fanit on tosi kriittisiä, niin he kommentoi sitä, että mä en niinku antanut itsestäni tarpeeksi siellä. Mä vähän niinku nukuin siellä ja en tuonut niinku kynsiä esille. Ja jotenkin tällainen kommentointi oli tosi haastava ottaa vastaan, että he niinku teki tulkintoja siitä, että nyt mä en enää halua tätä tarpeeksi, mä en tee tarpeeksi töitä. Niin se jotenkin tuntui, että onko oikeasti näin, että mä en tee täällä niinku tarpeeksi. Et mun mielestä mä kyllä painan täällä niskalimassa edelleen, mutta eikö tämäkään ole riittävää. Et se oli jotenkin sellaista erilaista kommentointia, mitä ei ollut saanut. Niin sitä mä jotenkin edelleen niinku käsittelen, että tavallaan että mä tuotin pettymyksen tavallaan niille faneille, että koska mä en tarpeeksi tuonut kynsiä esiin. Niin se on ehkä ollut semmoinen haastavin kommentointi ottaa vastaan. Mä ymmärrän, ja toi on mullakin ehkä semmoinen, kun mietitään somekommentointia, että mun on tosi helppo ottaa vastaan se, jos joku ei tykkää siitä, miltä mä näytän. Että jos joku sanoo, että just se, että on pyöreä tai mitä tahansa, niin se on niinku hänen ajatuksensa mun ulkonäöstä, mutta sitten jos lähdetään just kommentoimaan jotain, mitä mä oon vaikka persoonana tai mun arvoja tai jotain semmoista henkilökohtaista, tai just se, että sä et ole yrittänyt tarpeeksi, niin tommoset tuntuu mustakin aina jotenkin pahimmilta. Kyllä. Se menee jotenkin niinku syvemmälle se kommentointi. Joo, ja tää ei ollut vinkki kellekään somekommentoijalle, että näin pääsee suoraan työn alle. Me olemme nyt päässeet tästä jo yli. Enää ei tunnu tämä kommentointi missään. Juuri näin. Ei tarvi yrittää. Kyllä. Hei, sä oot avoimesti puhunut myös sun syömishäiriöhistoriasta. Onko se ollut vaikeaa puhua siitä rehellisesti? No ei. Ei oikeastaan. Että silloin kun alun perin on siitä someen ensimmäisen kerran puhunut, joskus 21 vuonna, niin musta tuntuu, että sen jälkeen kun rikko sen jään tavallaan, että nyt mä puhun tästä avoimesti, niin sen jälkeen se on ollut hyvinkin helppoa. Että mulle ei ole enää liittynyt mitään häpeätä tai jotenkin sellaista niin piilottelua tai vaikeutta olla rehellinen siihen. Ja sitten kun siitä on saanut itse niin sellaisen elämäntehtävän, että nimenomaan haluaa puhua niistä asioista, jotta joku, joka ei näe toivoa, kuulisi sen, että on toivoa. Siinä hetkessä, kun sä tunsit, että sulla ei ollut toivoa, niin mikä sulle oli kaikista eniten semmoinen asia tai sanoma tai joku, mikä tahansa auttoi sua eniten? Mulla on ehkä kantanut eteenpäin aina sellainen usko siihen, että kuitenkin mulle on tarkoitettu isoja asioita tässä elämässä. Ja mä oon aina tuntenut, että mussa on monenlaista potentiaalia. Ja vaikka on ollut sellaisia synkkiä hetkiä, niin se mun potentiaali ei ole tavallaan antanut mun jäädä laakereilleni makaamaan, vaan se on niin kuin pakottanut eteenpäin. Ja semmoinen niin kuin pieni liekki, musta on aina ollut pieni sisäinen liekki siihen, että musta tulee jotain. Niin se on niin kuin kantanut eteenpäin. Ja totta kai siis läheiset ihmiset, mä oon paljon äidille jakanut mun ajatuksia, hän on ottanut aina hyvin vastaan ja tukenut tosi paljon. Ja se, että on uskaltanut kertoa just läheisille, niin sitten he on voinut auttaa myös, että on myös, vaikka on itsenäinen, niin on myös välillä tukeutunut sitten muihin ihmisiin, kun itse ei ole jaksanut kantaa eteenpäin. No toi on ihan mun mielestä sellainen looginen vastaus, että odotin, että musta tulee jotain suurta ja sitten tuli historian ensimmäinen yksi universum voittajista, että jotain suurta siellä oli tulossa. Joo, en mä tiedä mikä se tunne on, että mä oon oikeasti aina niin kuin ajatellut, että ei ole tavallaan ollut mitään muuta vaihtoehtoa, että kun että musta tulee
niin kuin jotakin. Mä en olisi tiennyt, mitä se on. Lapsena se oli niin kuin laulaja, tanssija, sitten on tullut malli. No sitten jossakin kohtaa niin kaikki vaan niin kuin yhdistyi, että Miss Suomi ja sitten kansainvälisesti Miss Universum. No jos ajattelet, että sä oot kuitenkin vielä tosi nuori ja sä oot saavuttanut elämässä tollaisia asioita, niin tuleeko sitten semmoinen olo, että nyt on saavuttanut kaiken vai onko sulla vaan niin kuin liekki lisääntynyt tosta? Se on hyvä kysymys. Vähän on sellainen, että okei, nyt on aika vaan nauttia tästä kovan työn hedelmästä ja alkaa tekemään sitä NS-työtä, niin kuin sitä perustyötä, mitä nyt Miss Suomella on ja mitä tämän alan yrittäjänä mä sitten teen. Mutta kyllä edelleen on sellainen palo vielä isompiin asioihin. Ja sitten kun toi universumit meni noin, miten ne meni, se, että niin monet kansainväliset ihmiset kiinnostu musta ja mulla on kansainvälisiä faneja, mikä on niinku ihan silleen crazyä ajatella, niin kyllä se antoi uudenlaista liekkiä nimenomaan siihen kansainväliseen uraan, koska siitäkin mä oon aina haaveillut. Ja nyt se on tavallaan se universumikokemus antanut jo yleisöä, niin nyt vaan pitää osata jotenkin valjastaa se. Mut mun täytyy kyllä myöntää, että siitä lähtien, kun mä oon alkanut sun kanssa tekemään ja toimimaan, niin sulla on kyllä semmoinen tosi kansainvälinen aura. Et mä veikkaan, että nämä Suomen piirit jää sulle aika nopeasti hyvin pieneksi. No toivotaan näin. Ja kyllä mä uskon aina siihen, että asiat menee niin kuin ne menee. Ja kun vaan tekee niitä asioita, mistä tykkää, niin sitten joku huomaa ja joku tarttuu ja tarjoaa mahdollisuuden. Me just puhuttiin tässä ennen kuin kamerat käynnistyi niin samasta aiheesta, että kun uskaltaa rohkeasti sanoa sitä, että mitä haluaa seuraavaksi, niin yleensä ne jostain tulee myös sit ne mahdollisuudet. Just näin. Haluatko paljastaa, että mikä on sun seuraava unelma? No mä oon tätä kyllä sanonut ääneen aika monta kertaa, mutta täällä Suomessa mun seuraava unelma on siis päästä Tanssii tähtien kanssa ohjelmaan. Se on ollut siis... Mä oon aina rakastanut sitä ohjelmaa, mä niin haluaisin päästä. Ja kun mä menisin sinne siis niinku oikeasti skabailemaan ja voittamaan ja nauttimaan tanssista. Ja kun mä oon aina halunnut tanssia kilpatansseja, mutta sit ikinä ei ole ollut mahdollisuutta. Niin mä niinku siis haluaisin niin päästä tanssimaan, mutta sit sen ulkopuolella mä haluaisin päästä johonkin kansainväliseen mainoskampanjaan kasvoksi, malliksi. Okei, eli sun seuraavat unelmat on taas semmoisia, että ne on toteutunut yli vuoden päästä. Ja sitten me ollaan tässä samassa paikassa taas. Ensin tosi pieni Universum-voitto ja tämmöiset asiat. Kyllä, ja mähän puhun susta siis Universum-voittajana, koska sinähän olet Universum-voittaja. Yhden tittelin voittaja. Kyllä. No, miltä se tuntuu? Mun on pakko kysyä tuosta tittelistä. Sä oot siitä jonkun verran jakanut, koska sun virallinen tittelihän on Europe and Middle East. Kyllä. Ja mun mielestä sä oot somessakin puhunut siitä, että miltä susta tuntuu tavallaan suomalaisena olla myös Middle East-alueen edustaja. Niin tuntuuko se susta haastavalta ajatukselta olla Matilda Suomesta ja tavallaan myös samaan aikaan ajaa niitä asioita, mitä siellä naisen elämä on täysin erilainen? Tämä on siis ihan todella niin kuin hyvä keskustelu ja mielenkiintoinen keskustelu ja se, että minkä takia on haluttu tehdä tällainen maaosajaottelu. Mä itse ajattelen, että mä en missään nimessä voi edustaa nimenomaan niin kuin niitä Lähi-idän naisia, koska elämän lähtökohdat ja niin kuin sellaiset olosuhteet on hyvin erilaiset, joihin mulla ei ole mitään omakohtaista kosketuspintaa, niin sen takia mä en voi niin kuin olla heitä edustavana kasvona. Mutta se, mitä mä sen sijaan uskon, että voin edustaa heille, on vahvaa naishenkilöä, vahvaa naisjohtajaa tavallaan, tai sellaista, joka asettaa unelman ja tekee sen eteen töitä lähtökohdista riippumatta. Ja ne omat unelmathan voi olla mitä vaan. Mun unelma oli Miss Suomeus, Lähi-idässä voi olla joku toinen haave. Niin mä näen, että mä voin olla niin kuin naiskuva heille. Ja tämä on tosi ihana ajatus, koska musta tuntuu, että toi titteli on niin iso, että moni muu olisi saattanut jopa vähän, tiedätkö, sen alla niin kuin, tiedätkö, luuhistua siihen ajatukseen, että miten mä voin muka tällaiselle määrälle naisia, jolla on hyvin erilainen elämä, antaa mitään. Mutta toi on mun mielestä tosi inspiroiva tapa ajatella sitä. Kyllä. Just se, että mun ei tarvitse niin kuin kokonaisuudessaan edustaa
heitä, mutta mä voin niin kuin jollakin osa-alueella tarjota jotakin. Ja mä voin tarjota nimenomaan sen, mitä minä oon ja mitä mä oon oppinut ja käynyt läpi. No tästä on tietysti pakko vielä kysyä, että kauniita naisia on maailma täynnä ja usein kauniita naisia saatetaan vähän ajatella silleen, että meillä ei ehkä ole niin paljon annettavaa tai me ei olla niin fiksuja. Ja voiko sun mielestä kauneus ja isojen asioiden niin kuin tavallaan ottaminen kiinni isoihin asioihin ja tekemään isoa vaikutusta, niin voiko ne kulkea käsi kädessä? Voi ehdottomasti. Mun mielestä voi kyllä. Ja mun mielestä se on ollut niin kuin mielenkiintoinen vastakkainasettelu aina, se niin kuin kauneus ja äly tai kauneus ja kunnianhimo, koska ne on ihan yhtä lailla ominaisuuksia siinä, missä juoksutaito ja fiksuus. Ja sitä ei ikinä niin kuin silleen kyseenalaisteta, että voiko olla urheilullinen ja fiksu. Et mun mielestä ne on ihan yhtä lailla erilaisia ominaisuuksia. Totta kai voi olla samanaikaisesti. Mutta sitten kun tähän voi myös tuoda sellaisen näkökulman, että jos puhutaan kauneudesta niin kuin laajemmin silleen, että missä kohtaa sitten se kunnianhimo menee sellaiseen niin kuin kyynärpäätaktiikkaan tavalla ja siihen, että omia unelmia tavoitellaan niin kuin muita alaspäin painamalla, niin se ei ole enää sitten taas kauneutta. Että se on aina, että mistä näkökulmasta näitä tutkii näitä käsitteitä, mutta mun mielestä varsinkin nainen voi olla ihan sitä, mitä hän haluaa. Mäkin olen akateeminen ja viihdealalla. Et mulla on maisteritutkinto, mutta silti mä teen mallin töitä ja tavallaan työllistän itseäni periaatteessa myös ulkokuoreni avulla. Et ei mun tarvii niinku valita, että kumpi mä haluan olla. Musta tuntuu, että sä oot niin sanavalmis, että mä haluan heittää sulle pienen haasteen. Okay. Mulla olisi sulle 3 kysymystä minuutissa. Ootko valmis? Kyllä. Seuraavaksi on Matilda haasteen aika ja mulla olisi sulle 3 kysymystä kauneusälykkyydestä ja minuutti aikaa. Ootko valmis? Mä oon valmis. Lähdetään kysymykseen numero 1. Mitkä 3 sanaa sä yhdistäisit kauneusälykkyyteen? Käytöstavat, sydämen sivistys ja kiltteys. Jatketaan teemalla 3. Mitkä on 3 kauneustuotetta, mitä ilman sä et vois elää? Peiteaine, öljyputsari ja mun luottohajuvesi. Miltä susta näyttää sisäinen kauneus? Sisäinen kauneus on sitä, kun voi hyvin ja kohtelee itseään rakkaudella ja sit kohtelee muita ihmisiä ympärillä rakkaudella. Ja se on sellaista ylitsevuotavaa valoa tavallaan, mikä hehkuu täältä sydämestä muille. Ja aikaa sulla meni näihin kysymykseen 52 sekuntia. 8 sekkaa jäi. Hän on sanavalmis. Tiivistämisen taito on opittu. Kyllä. Hei, mikä fiilis sulla jäi näistä kysymyksistä? Ja hyvä fiilis. Hyvä fiilis. Kyllä tämä kauneus on sellainen aihe, minkä ympärillä on paljon niin kuin pohtinut näitä asioita. Niin. No mites toi kauneusälykkyys-termi? Siitä ei ole hirveästi puhuttu. Mikä fiilis sulla tuli, kun sä kuulit sen ekan kerran? No mä jotenkin ajattelen, että se liittyy niin kuin sydämen sivistykseen. Just siihen, että osaa yhdistää ulkoisen kauneuden sisäiseen kauneuteen. Ja sitten mulle tuli jotenkin myös mieleen niin kuin se, että sitä osaa hyödyntää myös sitä kauneutta. Että tavallaanhan mäkin hyödynnän mun ulkoisia ominaisuuksia sillä, että mä työllistän itseäni tällä alalla mallina ja että mä oon Miss Suomi. Niin sellainen niin kuin terve lähestymistapa kauneuteen. Että se on yksi ominaisuus, se ei ole koko identiteetti ja että kauneus on myös sisäistä ja sitä, miten sä kohtelet muita. Mä voin varmaan sitten lopettaa työn, että jos sä otat tämän sarjan tästä eteenpäin, niin se on sillä valmis. Joo, no niin. Hei, haluaisitko sä vielä esitellä sun tärkeän esineen, jonka sä oot tuonut sun mukana? Kyllä. Hei Matilda, mä pyysin sua tuomaan jonkun sulle merkityksellisen asian tai esineen, joka antaa sulle voimaa tai mitä tahansa hyvää fiilistä, niin mitä sä toit? No kun mä aloin miettiä, että mikä mulle tuo niin itsevarmuutta, yksi ainut tuote, niin siis minä toin hajuveden. Okei, ihana. Juicy Couture, Viva la Juicy.
Okei, eli tämä on sun niinku signature. Tämä on mun signature. Mä oon käyttänyt tätä vuodesta 2018. No. Eli siis mä oon hyvinkin lojaali ollut tälle tuoksulle, koska musta tuntuu, että mun iholle ei sovi hirveän moni tuoksu, niin tää jotenkin täydellisesti sulautuu mun ihooni. Ja sit mulle tulee aina sellainen hyvä fiilis, kun mä haistan mun vaatteista niin kuin sen, että miten hyvin kaikki mun tuoksut on niin kuin tämän kanssa mennyt yhteen. Niin siis tää signature-tuoksu, joka sopii mun iholle tosi hyvin, niin tää saa aina mut itsevarmaksi. Hyvät tuoksut saa mut itsevarmaksi. Sä puhuit, että se tuo sulle itsevarman fiiliksen, mutta mulla tulee joka tuoksusta aina niin kuin tosi erilainen fiilis. Niin mitä just tää tuoksu tuo sulle? Onko se niin kuin se itsevarmuus vai tuleeko sulla joku semmoinen... Mulla tulee jostain kesä-Italiassa ja jossain mä oon taas semmoinen boss lady, niin mitä kaikkea tää tuo sulle? Tää tuo naisellisuutta. Tää on tosi sellainen makea ja kesäinen, niin tää tuo sellaisen niin kuin menevän naisellisen Miss Suomi-tyyppisen fiiliksen. Niin kuin itsevarmuutta, naisellisuutta. Okei, eli nyt sitten kaikki, jotka haaveilee Miss Suomeudesta, niin siihen on salaisuus. Joo, se on tämä tuoksu. Ihanaa. No sulla on tietysti missivuosi tällä hetkellä vielä täydessä vauhdissa, niin miten me nähdään sulta seuraavaksi? No monipuolista työnteon jatkamista. Mä siis haluaisin tehdä enemmän vielä mallintöitä. Mä en ole kertaakaan kävellyt kunnolla muotinäytöslavalla, niin mä odotan paljon sellaisia projekteja, että pääsis kävelemään lavalle. Ja sosiaalista mediaa tietysti jatkan sen hyödyntämistä. Ja toivottavasti syksyllä TTK. Ei voi sitä tietää. Me jäädään kyllä odottamaan. Joo. Ja sitten huhtikuussa tässä pian tulossa Miss Universum-organisaation kanssa yksi työprojekti, yksi reissu tonne Aasian suuntaan. Siitä ei voi sen enempää sanoa, mutta se on semmoinen niin kuin seuraava kansainvälinen juttu. No jos haluaa nähdä, mitä sun elämässä tapahtuu, niin missä kaikkialla sua voi seurata? Mua voi seurata Instagramissa ja TikTokissa @MatildaVirtavuori. Koska mä kuvaan semmoista pientä vieraskirjaa kauneuskulisseista käyneistä, niin saanko mä ottaa meistä vielä yhteiskuvan? Totta kai. Katsotaan. Onko tää hymy vai hassutteluilme? Onko se väliä? No sä saat päättää tänään. Okei. Okei, nyt mun täytyy keksiä jotain äänen. Okei, 3, 2, 1, nyt. Meillä oli vissiin sama hassutteluilme. Hei, kiitos Matilda, kun tulit mun vieraaksi. Kiitos Rita. Iso halaus vielä.